No me on aika paljon kehitetty näitä oppimisympäristöjä ja mun mielestä lapset kaipaa semmoista informaalia lähestymistä, eli tämmöiset perinteiset pulpetit rivissä, strukturoidut luokkahuoneet, jossa ei ole huomioitu värejä, valaistusta tai muita tekijöitä, niin on taakse jäänyt elämää. Eli aina tulisi huomioida tämä, tämä luonnonvalo, maisema, värimaailma, ja, ja sitten tämä muunneltavuus, tilan muunneltavuus ja helposti muunneltavuus ja akustointi on yksi tärkeä asia, mikä meillä on tämä stress free area siellä Siltamäessä, niin siellä erityisesti korostuu tämä kuinka rauhoittava vaikutus hyvällä akustoinnilla on oppimiseen ja lasten siihen oppimisilmapiiriin, missä he voivat työskennellä.